Näin kaikki 13 maakylttiä on saatu Painimolskille ja seuraavaksi Herman Karen turnauksen tulee avaamaan kilpailun johtaja Marko Sillanpää. Ladies and gentlemen and FILA delegates, welcome to 35th Herman Karen Wrestling Tournament. Kouvola painijat, wish you enjoy what you see tonight. Elikkä hyvät naiset ja herrat ja FILAn delegaatio. Toivotamme teidät tervetulleeksi Herman Karen turnaukseen ja toivomme, että nautitte siitä. Me olemme tänä vuonna uudistaneet monia asioita aikaisemmista vuosista ja uudistukset tulevat jatkumaan myös tulevina vuosina. Ja nauttikaa näkemästämme. Ja sitten seuraavaksi Kouvolan kaupungin tervehdyksen kisoihin tuo kaupungin valtuuston puheenjohtaja Harri Helminen. Arvoisa yleisö, kilpailijat ja tukijoukot. Ensin alkuun haluan kiittää Suomen Painiliittoa, FILAa, organisaatiota ja Kouvolan painijoita siitä, että jo 35 vuoden ajan Herman Karen turnaus on järjestetty täällä meidän kotiseudulla. Me täällä Kouvolassa olemme hyvillämme ja ylpeitä siitä, että voimme toimia tämän merkittävän kansainvälisen urheilutapahtuman isäntäkaupungin. Kouvola tunnetaan vireänä Suomen mittapuun mukaan todellisena urheilukaupunkina. Näin haluamme myös jatkaa. Haluamme, että kaupunkimme nuoriso harrastaa erilaisia oman kiinnostuksensa mukaisia lajeja ja tätä kautta kasvaa niin henkisesti kuin fyysisesti hyvässä ja kehittävässä ympäristössä erilaisten harrastusten parissa. Korkeatasoiset seurat, joukkueen valmennus ja tapahtuma luovat juuri sitä henkeä ja ilmapiiriä, jolla tätä tavoitetta voidaan markkinoida. Tämä turnaus on yksi osa tätä hyvää kieltä. Arvoisa yleisö, kilpailijat, läsnäolijat, minulle on suotu kunnia toimia Herman Karen painiturnauksen suojelijana. Turnaus järjestetään nyt 35. kerran. Toivotan teidät kaikki tervetulleeksi Kouvolaan. Samalla toivon rehtiä ja hyvää kamppailua painin merkeissä. Ladies and gentlemen, dear athletes and the general public, we are glad to be here in Kouvola. We are blessed that we can work Herman Karen tournament host city. I hope that you enjoy your stay in Kouvola. At the same time, I hope to competition and contestants good and fine function. Good luck and all the best for everyone.